Terve taas! Nyt oli tätä champagnea. Tää on siitä kohtuullisen halpaa. Tää ei masku vähän päällä 20 €. Tää on todella halpaa champagnea, kun monesti menee yli 40. Tätä kannattaa ostaa sitten juhen takia. Mutta tässä on se juttu nyt sitten, kuohuuko se saatana vai ei. Jos se kuohuu ylimalkaa, niin saatanasti vituttaa, ettei mitään rajaa. Mihin me haatas vittu se alkoi? Et osa saatana. Nyt on tää viimeinen avausvaihe. Ja tää on he saatanallekin, jos se kuohuu saatana yli. Viime kerran vittu alkaa siivoamaan jotakin. Nyt lähti hiukan. Ei, se lähtee taas automaattisesti vittu. Jos se lähtee automaattisesti vittu, milloin kuohuu automaattisesti yli. Oi vittu! Oi saatana! Saatana kuohu! Nyt tulee vittu siivoa! Saatana! Jumalauta! Saatana. Vittu! Oi saatana! Saatana kuohu! Nyt tulee vittu siivoa! Saatana! Jumalauta! Vittu! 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 Saatana! Vittu! Vittu! Oi saatana! Saatana! Kuohu! Vittu! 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 Jumalauta! Saatana! Vittujen vittu! Vaihdetaan saatana silti! Saatana! Onneksi ne ei paljon saatana tullu, voi vittu! Ehdottomasti kyllä saatana hyvää.